Ensimmäinen lasku. Ja ensimmäinen laskija lähtee. No niin, sieltähän tullaan pitkällä, se on... Serena, muista eikä otta maukkaa. Ei saa ottaa. Oi vettä. No niin, sieltä. Ei kuule mitään. Kaikki on laskenut kaksi kierrosta, niin on palkintojen jakoja. Ei,
Ja 19 tulee. Toisella takana.
Numero 45 tulee. Älä vie avoimen sarjan toinen kierros alkaa. Se on
kolmonen oli Vanessa. Valokuvaajat paikalla. Annetaan vielä aplodit avauden sarjan voittajille. Onneksi olkoon ja kiitoksia kaikille osanottajille ja kiitoksia vanhemmille avusta ja tuesta. Tämä näyttää niin hyvältä, että toivon mukaan ensi vuonna sitten tavataan samoista merkeistä, jos luo ja suo tää sallii. Kiitoksia ja hyvää viikonlopun jatkoa.